Moi. Oli tärkeä homma kesken. Aivan upeeta, että täällä eduskunnassa NATO-äänestyksessä 188 kansanedustajaa äänesti Suomen NATO-jäsenen puolesta ja vain 8 kansanedustajaa vastaan. Kokoomusta on moitittu, että miksi te ette ole näiden vuosien aikana, kun olette kannattaneet NATO-jäsenyyttä, ajaneet sitä voimakkaammin. No, jos me oltaisiin tiedetty, että täällä eduskunnassa on näin paljon NATO-jäsenen kannattajia ja vielä sellaisia, jotka ovat jo kauan kannattaneet NATO-jäsenyyttä, niin varmasti oltaisiin ajettu voimakkaammin, mutta näytti siltä, että tukea ei tule kansalta eikä muilta puolueilta. Ne, jotka äänesti vastaan, toimii ihan oikein oman vakaumuksensa mukaisesti. Mutta heidän argumenttejaan en ymmärrä. Päällimmäisin argumentti oli se, että he eivät halua olla tukemassa tällaista NATOa, joka viime kädessä pelotteessaan nojaa ydinaseisiin. He eivät hyväksy tämmöiseen ydinaseliittoon liittymistä, niin kuin he sanoivat. Mä en ymmärrä. Siis niin kauan kuin maailmassa on ydinaseita, ja muun muassa Venäjällä on ydinaseita, niin eikö silloin ole ihan oleellista, että myös NATOlla on ydinaseita? Eivät kai ne todellakin sitä kannata, että länsi luopuisi kaikista ydinaseista ja sen jälkeen sitten Venäjällä ja Kiinalla on kyllä ydinaseita. Viimeksi oli puhetta näistä rauhanjärjestöistä, jotka järjesti sen mielenosoituksen NATOa vastaan. Siis mielenosoitus NATOa vastaan, joka toimii puolustusjärjestönä ja rauhan puolesta aggressiivista Venäjää vastaan ja sitä ennen aggressiivista ja militaristista Neuvostoliittoa vastaan. Niin tätä NATOa vastaan nämä rauhanjärjestöt, Suomen rauhanpuolustajat, naiset rauhanpuolesta, taiteilijat rauhanpuolesta, osoittaa mieltään. Siis mä sanon, että kun näissä järjestöissä, jotka siis tuki aikanaan militaristista, aggressiivista Neuvostoliittoa, kun näiden järjestöjen nimessä oli aina tämä rauha-sana, niin siinä raiskattiin käsite rauha. Siis 70-luvulla Suomessa raiskattiin käsite rauha. Kun Venäjä hyökkäsi raakalaismaisesti Ukrainan kimppuun, Suomessakin on vaadittu, että Neuvostoliittoa kunnioittavia patsaita pitäisi kaataa, puistoja nimetä uudelleen. No näitä monumentteja kyllä löytyy. Meillä on esimerkiksi Rauhanpatsas Kaivopuistossa, Suomen Rauhanliiton esityksestä YYA-sopimuksen kunniaksi. Meillä on Kansojen ystävyyden monumentti Ystävyyden puistossa Itäkeskuksessa. Ja tästä aloitteen teki SKDL, eli kommunistipuolueen peitejärjestö. Sitten meillä on Leninin puisto Alppilassa, jonka aloitteen teki taas Mirjam Viret-Tuominen, tunnettu stalinisti, Neuvostoliiton ihailija ja Suomen rauhanpuolustajien pitkäaikainen pääsihteeri. No sitten vähän tunnetumpi on tämä maailman rauhapatsas, jonka Moskovan kaupunki on Helsingille lahjoittanut ja joka löytyy tuolta Hakaniemestä. Mä itse asiassa en kannata näiden patsaiden kaatamista enkä Leninin puiston nimeämistä uudelleen. Itse ajattelen, että ne on erinomaisia muistomerkkejä suomettumisen ajasta, jolloin kommunistista diktatuuria Neuvostoliittoa kunnioitettiin monumenteilla ja ystävyyden osoituksilla. Sen sijaan mulle totta kai hyvin sopii se, että näiden patsaiden viereen tai Leninin puistoon laitettaisiin semmoisia faktatauluja, jossa kerrottaisiin, että mikä se Neuvostoliitto oli. Hirveä kommunistinen diktatuuri hyökkäsi Unkariin, Tsekkoslovakiaan, Afganistaniin ja niin edelleen. Pannaan faktat paikalleen ihan sananmukaisesti, mutta annetaan näiden monumenttien jäädä muistuttamaan tästä suomettumisen ajasta. Mulla jäi tärkeä homma kesken.